Vihdoin siirryttiin aikuisten kirjoista johonkin kunnolliseen. Maria Laakson kirjoittama ja Johanna Rojolan kuvittama Taltuta-klassikko Olipa kerran lasten ja nuorten kirjallisuus on kolmas osa Taltuta-klassikkosarjaa ja tällä kertaa ruoditaan lasten ja nuorten kirjallisuutta. Taltuta-klassikkokirjat on tietokirjoja, joissa käsitellään joitain klassikkokirjoja ja sitten niitä avataan sillain nuorille ja ehkä vähemmän akateemisille henkilöille sopivalla tyylillä. Katsotaan vähän, mistä on kyse, teemoista, taustoista, kirjailijoista ja muusta tämmöisestä. Ne kaksi ekaa osaa käsitteli aikuisten kirjallisuutta niin Suomessa kuin maailmallakin. Ensimmäinen osa oli Finlandia-ehdokkaanakin, ei valitettavasti voittanut, koska nämä on aivan käsittämättömän hyviä kirjoja, todella hauskoja, todella informatiivisia, niin kuin hyvä tietokirjallisuus minun mielestäni onkin. Ja tässä kolmannessa osassa sitten käsitellään, kuten nimestä käy selville, lasten ja nuorten kirjallisuuden klassikoita niin meiltä kuin maailmalta. On Krimmin satuja, Jörö Jukkaa, Liisa Ihmemaassa, Muumeja ja muuta tämmöistä. Setti on erittäin hyvää. Tämä oli mun mielestä ehkä hauskin näistä kolmesta, joskin se voi myös johtua siitä, että tämä on se, minkä mä oon viimeimmäksi lukenut. Tiukkaa asiaa on joka sivulla, mutta vitsejä tulee myös armottomalla tykityksellä. Kaikki ei välttämättä osu just sulle, mutta ei sillä ole mitään väliä, kun seuraava on jo tulossa seuraavalla rivillä tai seuraavassa kappaleessa. Joten jos joku menee hutiin, niin se ei haittaa, koska kohta on uutta taas piipussa. Kaikin puolin tämä jatkaa samalla informatiivisella, kiinnostavalla systeemillä, jossa puhutaan vähän siitä tekijästä, taustoista, sidotaan sitä tekijää ja kirjaa siihen ajankuvaan, missä liikutaan. Tässä on kiinnostavaa settiä esimerkiksi siitä, että mistä Krimmin sadut on tullut, mikä oli se valistuksen aika, mikä oli kansallisromantiikka 1800-luvulla, miten se vaikutti siihen, millaisia kirjoja kirjoitettiin. Sitten tullaan 1900-luvulle ja hän käsitellään kaikkien inhokkiklassikko Sieppari ruispellossa, jotta kenenkään ei tarvitsisi oikeasti lukea sitä kirjaa. Ja sitten homma päättyy lopulta Harry Potteriin. Nämä Taltuta-klassikkokirjat on aina ollut todella hyviä, eikä mulla ole tästäkään mitään sen kummempaa negatiivista sanottavaa. Formaatti toimii, vitsit on hyviä. Mä oon samaa mieltä siitä, että lapsuus 1700-luvulla oli varmasti hyvin sadpeikeä. Ja muutenkin täällä on tosi jees läpändeerosta niin sanotusti. Sitä en sitten tietenkään voi tietää, että kuinka hyvin tämä läppä sitten iskee tämän päivän nuoriin. Mä olettaisin, että tätä on toivottavasti luetettu joillain kohdeyleisöön kuuluvilla tyypeillä, mutta kyllä mä uskoisin, että se toimii. Mulla ainakin oli hauskaa. Et muutama ihan pikku juttu tässä mun mielestä on semmoinen, mikä mun mielestä on ollut aina outoa muistaakseni näissä kaikissa kolmessa kirjassa, on se, että sitten tämä vaan niin kuin loppuu sen viimeisen esimerkkikirjan jälkeen, että se ei ole mitään loppu sanoi. Ja en mä nyt tiedä, kiinnostaisiko se esimerkiksi kohdeyleisö ihan kauheasti. Riippuu tietysti, mitä siinä olisi, mutta kyllähän se pointti on tullut jo niin kuin selväksi. Mutta yleensä tietokirjoissa on jonkunlainen loppuyhteenveto. Ja näihinkin mä olisin vähän sitä kyllä kaivannut, koska se on tosi outoa, että kun tässä esimerkiksi käsitellään viimeisenä pottereita, sitten kun potterit on käsitellyt, niin kirja vaan päättyy. Mutta siinä olisi voinut olla niin kuin ees joku sivun mittainen yhteenveto tai jotain, niin sitten se loppu tuntuisi lopulta, eikä vaan siltä, että tästä puuttuu pari sivua. Ja sitten yksi pieni juttu oli se, että mä ymmärrän, että tietenkin tähän nyt ei mahdu läheskään kaikki lasten ja nuorten kirjallisuuden klassikot, mutta se, että me hypätään sieltä 70-luvulta Muumeista Harry Potteriin, oli mun mielestä aika pitkä loikka. Okei, tuohan sinne niin kuin jostain Krimmin sadoista Jörö Jukasta 90-luvulle, mutta silti mä oon jotenkin vähän sellainen, että 80-luvulla ollut mitään. Toisaalta jossain niistä aikaisemmista kirjoista oli muistaakseni käsitelty esimerkiksi Häräntappoase, mikä olisi voinut olla ehkä tämmöinen kotimainen 80-luvun klassikko. Tämä oli hyvin pieni juttu, mutta se oli vähän hämmentävä luikka. Sitten toinen juttu, mikä tässä oli, mikä oli selkeä asiavirhe, oli se, että kun tässä puhutaan sitten Muumien kohdalla, Muumien ja muun Muumilaakson väen kieltämättä hieman oudosta taksonomiasta, eli esimerkiksi siitä, että Hemuli on sekä hahmon nimi että koko sen lajin nimi.
samoin muumien kanssa, ja se on vähän outoa. Ja sitten siinä puhutaan siitä, että se on vähän sama kuin, että jos sun nimi olisi Pentti, mutta sitten sulla olisi niinku Pentti-mamma ja Pentti-pappa, ja sitten sun nimi olisi Pentti. Ja sitten sun tyttöystävänkin laji olisi Pentti, vaikka sillä onkin ihan muu nimi. Ja sitten, koska tässä tehtiin selvästi vertausta muumeihin, niin osuttiinkin kirveellä kiveen, koska niiskuneitihän ei ole muumi. Niiskuneiti on niisku, kuten nimestä voi tosiaan päätellä. Ja kyllä, nämä niiskut ja muumit on hyvin läheistä sukua, mutta ne ei ole sama asia. Ja sitten jos lukee niitä kirjoja, niin siinä käy hyvin selväksi, että niiskut muuttaa väriä tunnetilan mukaan toisin kuin muumit. Tätä ei ole mielestäni ikinä adaptoitu mihinkään visuaalisen median muumiin, mutta kirjoissa se on hyvin selkeästi näin. Ja mua huvitti hieman se, että tässä oli menty metsään, koska tässä puhuttiin nimenomaan siitä taksonomiasta, ja muuten ei ole tähän ehkä kiinnittänytkö huomio, mutta kun se oli nimenomaan tässä taksonomiakohdassa, ja sit kun tämä ei vaan mene, niin niiskuneiti ei ole muumi. Mut joo, noin yleisellä tasolla nämä on ihan parhautta. Toivottavasti tämä pääsee Finlandia-ehdokkaaksi, toivottavasti tällä kertaa voittaa. Nämä kannattaa ehdottomasti lukea, kaikki jos ei ole vielä lukenut. Ne on aivan parhautta, joten menkää ja lukekaa.